No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille sosuudella tänään nyt. Tällä kertaa olisi kuvattaisi lisää Battlefrontia Pleikka nelosella. Pitkästä aikaa kun olette sitä toivoneet ja minulla on hyvin suosittu sarja, olen ymmärtänyt sen ja. Niin, mitäs teille kuuluu? Mitä mieltä olette olleet Battlefront-sarjasta? Onko ollut hyvää? Huonoa. Katsotteko te mitään muita mun läpipeluvideoita? On huomannut, että kovin niitä sitten näköjään tykkää seurata tai silleen, mutta kannattaa vilkaista. Mulla löytyy muutakin kuin Battlefrontia. Mutta joo, lähdetään vaikka... Mä en oikeastaan sitä miettinyt, että mitä me mentäis tällä kertaa. Että pitäisikö me mennä jotain samaa? Vaikea päätös. Voitais... Mennään Valker Assaultia. Joo, tää on se perinteinen peli. Ja sitten vaikka ensi videossa mennään jotain eri pelimuotoa. Vaikka Fighter Squadron, Don Dundin tai Hero Hunt. Joku pyysi Hero Huntia. Ehkä sitäkin olisi mennyt testailemaan. Eli Valker Assault ja Jundland Wastesissa. Autiomaassa. Tää on ihan hyvä mappi. Ja mikä se on, voisin siis kysyä mikä on teidän lempi jalkapallojoukkue, ei vaikka mikä on teidän lempi pelimuoto tässä pelissä. Voisin sanoa, että mun on, voisi olla, on tää Valker Assault ja sit siinä Endorossa se metsäkenttä siellä, voi että se on kyllä niin nätti kenttä muutenkin, että joo, ei yhä lähtä pelailemaan. Pelailemaan. Mikä ihan kortti me pitäis ottaa? Otetaan tuo. Tuossa laitetaan. Partnerille. Kertokaa mikä on teidän lempimäppi paikka ja lempipelimuoto. Mulla on tää Valker Assault. Mielestäni Endor on varmaan mun lempikenttä sitten, että se jos ei. Saakeli. Hitti oteta. Älkää tulko tänne. Au. Säti. Missä teitä on? Mikä? Oliko tässä muuten joku... En mä ois nähnyt kun... I need power up. Mayday. Aha. No eipä kerjetty siltä karku. Meip. Hetkonen, ihan kun mä oon siitä aikaisemmin... Voiko olla, en tiedä. Tuo mun. Mun power up. Come on. Proximity bomb. Ah, tuolla joku kyydis. Uis, okay. Pois. Karkuun. Mikä mitä vahingoitti? Ah, sinne meni. Hehe. Aha. Joo, ja sieltä sai, mut... Ai saakli. Suoraan toimintaan. Niin. Haluatteko te mitään lisää? Mä sitten sanoit, että Fighter Squadron, että oikeastaan näyttää, että teille kaikki käyvät sen sinänsä. Mä kysyin ja... Joo, Mä kuvaan vähän kaikkea tässä. Mun mielestä... Ei kun hei, niin. Valker Assaultista seuraavaksi tulee Heroes vs. Villains, se on kyllä niinku paras peli muuten myös, ja sitten se Fighter Squadron on kyllä kolmanneksi. Se on myös aika hyvä. Olatus! Ai meillä lukee.
Use the force, Luke. Okei, nyt tuli liesweb. Ja meitä ammutaan droidi. Okei. Ole hyvä. Tuo ainakin etsi vihollisia, jos ei muuta. Toinen droidi. Cannot deploy here. Laitoin jo. Onko meillä kaksi droidi nyt? Okei, okay. Saakeli. Tää täällä tapahtuu. No onhan se niin, että... Mikko Merik. Että nyt on pakko tulla puolusta. Onks tuo Darth Vader? Just for. Miks en mä oon tota ampunut? Aha! Okei. Okay. Vader rektas meidät. Jaa, pitihän se arvata, että se tietenkin torjuu. Minä haluan... Onneksi mä oon välillä saanut olla tommonen hero. Mä en aikanaan kun mä pelasin, kun beta oli, no se nyt on mennyt aikaa, mutta kun beta oli aikanaan, niin siinä mä en ikinä saanut olla noista heroista mikään. No jaa. Ai saaks me tulittaa noita? Vittu mä oon tyhmä. Mä oon heti tällä puolella täysin. Vähän niinku pakko tulittaa. Ei hitsi. Ton mä saan vielä osumaan. Aha, sainko ees. Mun niinku... Niinku ajatukset eli muualla. Totta kai me ollaan täällä nyt näitä puolustamassa. Jos mä nyt tuonne sisällä aktivoimaan, tuskin mä kerkeen, mutta... Voisin puolustaa oikeastaan tätä sisällä. Tää olisi ollut tärkein puolustuspaikka. Aha, sitä ei kukaan aktivoinut. Really, nikö? Noni. Eli mistä niitä voi tulla? Eli... Käs... Periaatteessa täältä. Mennään tähän tykkiin. Okei, okay, mä tässä tykisin vielä järkeä. No nyt on. Ei, tuolla on power up. Käydään hakemassa. Okei! Okay. Mun olisi pitänyt olla siinä tykissä nyt. Ja minä lähdin pois. Mitä ihmettä sun? Hei! Minun! Ei. Tuo toinen on niin kaukana. Onks täällä vihollisi? Oh shit. Melkein sais. Aha, taas Joel siellä mahdollisesti. Kurkkaa vaan. Joku mua vaan jostain ampuu. Eikä menkö sinne? Tätä heti dead. Mitä mä sanoin? Hehe. Mulla tuus. Mä nyt kämpin tässä. Mä oon paha poika. Ai meillä on vaan kaksi uplinkkiä. Itse. Nyt tekee tiukkaa. Saanko me tohon edes damage?
Elää mun... Ei elää, mutta ne ei missään missä. Äkkiä power upi. Blaster gun. No. Ihan okei. Toinen tähän vielä. Tuplat. Ei saakli. Meidän on pakko mennä tuliittaa noita kohta. Täytyy valmistautua. He tulois lennokki. Käy hakemassa. Lennokin hetki. Mitä tää tekee? Hei. Mitä kuuluu? Ei tommoista ilmettä, kiitos. Mitä? Ai nyt mulle selvis, miksi ei saa alusta. Okei, meidän olisi vähän niinku pakko nyt tulittaa noita teidän YXLL, mikä onkaan. The walker is exposed. Otetaan tää käyttö. Eiku aataan taas skanneri vaan, väärät joku lumilla. Aha, tänneky on pakko ampua. No, ehkä mä saan tällä... Jos tätä turrittiin, se ei sitä vikaa allekirjoitus. Niinpä. No kyllä me ihan hyvin saatiin damaakin. Siihen loppu. Reap muutti. Jes, me saan vielä aktivoitua tää. Hyvä homma, heti vaan linkit päälle. Eikö se ole ennen eri paikoissa? En mä muista. Tää voi olla vaikea puolustaa. Pakko sanoa. No minä jää vaikka mikä olisi. Minä jään kämppimään. Meidän pakko saa ykses. Ne puhuu Vaderista. Ja niin ne kuuluukin oleva. Kuuluu että olisi Vaderin ääni. Jes, yksi hyvin lukittuna. Varmaan toinenkin kohta. No okei. Tää on tylsä, ei pidä kämppiä. Pitää antaa vaan palaa. Onko niitä täällä sitä porukkaa? Ei tästä kartassa ole selvää, että missä niitä. Ei, Vaderi! Ei. Kyllä. Shane pizza. Sitkö se Vaderi tulee sieltä? Miks se kohetti? Mä et oo halpa. Uplink station engaged. Well done. Now defend it. Kyllä. Skywalker's got your back. Heads up. Stormtrooper sighted. Vaderi, tuppa takas. Vader. Oi, mä sain sen vielä. Killstreak Stopper. Oo, miltä tuntuu Vader? Oi, ei varmaan mukavata. Okei. Okay. Aha, muutama tuolla. Muutama spottasi.
Lukee vaan pistää menemään. Hyvä lukee piste kaikkien puolesta. Aha! Okei. Joo. Mä tässä käymään sinne ulos tulittaa niitä. ATTTA-taata, mitä ne onkaan. Ja missä päin ne on? Siellä te ootte. Kohta alkaa tulitus. Meidän on pakko hoidella edet. Kuka mut hoitelee? Et saa lokattua. Mä voisin laittaa mun turretin kohta, jos sä vaan annat mun lokata. Tää turretti on pakko laittaa näin lähelle, että se saa damaakees vähän. Mikä tommonen musta? Commander Skywalker has arrived. Mä olen te kaikkien takana. Mä aloitan ton valmiiksi. Älä tuho sitä mun turrettiin. Jos sä tuhoat sen, niin mä oon kautumakosta. Pidin sitä niin pitkään. Okei, siinä ei ollut järkeä. Koitin päästä noitten niskan taakse. Y-wing targeting system is locked. Ei, En saa hetkeä rauhaa. Noniin. Mahtavaa, nyt päästään tulittaa. Ready, steady. Me menetettiin kaikki nyt. Niitä pitää tulittaa täysillä, noniin, hyvä. Okei, tää oli meidän. Easy game. Tässä lopussa näyttäisi voittavaa, jossa... Joo, ja yksi köyttää sitä. No ei, tää oli liian helppo peli. Kattokaa tätä tulitusta, mitä tuonne tapahtuu. Tää vielä viimeistelee sen. Noin, tosta vähän. Kestä voi... Se oli siinä. Oi, rank 2-2. Ai, victory! 15-14, 4000 setel. Ihan hyvin. Yeah boy. No javi vähän sai siellä. Saavutuksia. Ja me saatiin usrekki. Sieltä vähän win bonusta ja bonusta. 1500, kiitos. Kiitos, hei. Mutta joo, tää video oli tässä tämän Battlefront-pelailu ja ensi kerralla lisää Battlefrontia. Se on morjesta, moi. Seuraavaan Battlefront-videon pari. Kertokaa toki, mitä haluatte, mistä haluaisitte lisää videoja ja mielipiteitä. Se on morjesta.